No niin, moikka kaikille. Näin äitienpäivän kunniaksi minulle lankesi tehtäväksi kertoa äitienpäivän runo. Ja se menee näin. Äidit ne meistä huolta pitää, eikä ne vastinneeksi tarvii mittää. Äidit ne on kyllä kultassii, kauniita kuin kukat, mutta vähemmän multassii. Kettu lauma teille onnee sannoo, ja pallon maaliin sunnuntaina pannoo. Hyvää äitienpäivää, eihän meillä ole huole häivää. Kiitos.